Kreikkalais-roomalaisen painin puolella esitellään nuoria suomalaisia vielä jäljellä olevissa TV-otteluissa. Sasu Kaasinen on Ilpo Seppälän valmentama Euroopan mestari nuorten puolelta vuodelta 2009 66-kiloisten sarjassa. Yksi suomalaisen painin kovimmista lupauksista, 21-vuotias nuori mies Helsingin Tarmosta. Ja hänen vastustajansa on sitten saman ikäluokan egyptiläispainija Ibrahim Nasser. Hänellä on Afrikan mestaruus junioreissa muun muassa vyöllä, joten nuorta painia kreikkalais-roomalaisen puolen tulevaisuuden nimiltä on nähtävissä seuraavien ainakin kahden jakson aikana. Niin mikäli selätyksiä ei tule sitä ennen, että katsotaan varmasti iloista nuorten miesten haastamista tulee ja toivottavasti Juha Kunttu mattotuomarina joutuu näyttämään runsaasti pisteitä, se tekee hyvää. Toistaiseksi siis suomalaiset ovat painissa pitäneet pintansa tämän päivän aikana olympiakamppailuissa. Ja Kaasinen tietysti tulevaisuuden nimenä herättää intohimoja painiväen keskuudessa. Egyptiläinen on kuitenkin alussa aktiivisempi. Joo, ja egyptiläisellä on myöskin nuorten MM5-sija, että on osoittautunut nyt ihan kansainvälisen tason kovaksi painijaksi. Ja sellainen yllätysvalmiin oloinen kaveri. Että sieltä voi tulla hyvin monenlaista tekniikkaa vastaan. 50 sekuntia on painittu, pystypainiosuutta jäljellä vielä reilut puoli minuuttia. Ja jos mitään pistesuorituksia ei nähdä, vaan mennään 0-0 tilanteessa, silloin jälleen punatrikoinen painija, eli Sasu Kaasinen, saa yrittää matosta sitä ratkaisua. Ja paineethan toisaalta ovat onnistumisessa siinä, että vastustaja puolustamalla voisi sitten jakson puolustuspinnan turvin niminsä ottaa, mutta 15 sekuntia vielä pystypainissa aikaa ja aika varovaista on tuo miesten paini kuitenkin tässä ensimmäisen jakson aikana. Kyllä siinä vähän sellaista hakemista on, että ei kumpikaan mene ihan niin rajusti haastamaan, koska ei tiedä toisen vahvuuksia vielä kovin hyvin. 66-kiloisten sarja kuuluu painissa kovimpiin. Juha Virtanen katselee, kun ensimmäisellä jaksolla on painittu 1,5 minuuttia Sasu Kaasisen ja Ibrahim Nasserin egyptiläispainijan välillä 0-0 tilanteessa. Ja vyöryttämällä lähtee Kaasinen, nuorten Euroopan mestari vuodelta 2009, hakemaan sitä ratkaisupinnaa, jopa kahta. Mutta vaikka ote on kiinni vastustajan vyötäisille, niin siitä huolimatta vastustaja ei vielä ole lähtenyt, mutta pyörähtää sitten. Ja sieltä tulevat nämä ensimmäiset pinnat. Kaasinen hoitaa ensimmäisen jakson nimiinsä suomalaisten muiden painijoiden tapaan. Hyvä oli Sasun vyörytys siinä. Pari ensimmäistä yritystä egyptiläinen torjui todella hyvin, jopa haki siinä vähän passausta. Ehkä odotti nyt jotain muuta. Ja se kolmas raju hyökkäys tuli sieltä vielä vasemmalle puolelle. Ja tässä näette, miten Sasu vie tilanteen aivan loppuun saakka. Ja hienosti siltatilanteen, vaaratilanteen kautta egyptiläinen pyörähtää. Ja selvät 2 pistettä oikein komeasti. Siinä valmentajakaksikko Virtanen ja Lappalainen korosti Sasulle sitä, että pysty painissa vahvemmin vielä haltuun. Ja siinä Viron nykyinen päävalmentaja Hen Pöllystä ja tuomarilegenda Lasse Toivola. Ja välissä oli sitten Hennin vaimo Sirje. Seurasivat silmä kovana varmasti tätä kamppailua. Tässä voivat todellakin on tämän sarjan niin kuin nuorta kansainvälistä huippua. Tuttuja kasvoja katsomon puolella painin ystäville ja todellakin edessä ovat kovat haasteet suomalaisillakin painijoilla. Rami Hietaniemen upea maailmanmestaruus pronssi toi ensimmäisen olympiapaikan Lontooseen, mutta lisää kaivataan. Vielä ovat edessä Bulgarian, Kiinan ja Suomen olympiakarsintaturnaukset ja niistä esimakua sitten varmasti myöskin jo marraskuun loppupuolella Vantaan painikapissa kovassa kansainvälisessä turnauksessa 1,5 vuotta ennen tuota Vantaalla järjestettävää viimeistä olympiakarsintaturnausta. Sasu Kaasinen vastaan Ibrahim Nasser. Painitaan olympiakamppailujen kansainvälistä haasteottelua toista jaksoa. Minuutti on takana ja toistaiseksi suomalaisilla on tässä turnauksessa hyvin painit sujuneet. Kaasinen pyrkii siinä vastustajan taakse ja alle panoa, mutta ei vielä saa sitä ensimmäistä pinnaa toiselle jaksolle. Joo, siinä oli sitä aktiivisuutta nyt, mutta jatkaa pitäisi vaan vielä tehdä 15 sekuntia aikaa tehdä pistejä. Egyptiläinen voi olla todella vaarallinen mattopainija, vaikka Sasu on hyvä puolustaja, ei siinä mitään, mutta tiukat paikat siinä matossa tulee.
2 sekuntia jäljellä ja sitten mennään mattoon. Onko Kaassisella vielä puolustuksessa samanlaisia eväitä, mitä äsken nähtiin, kun hän oli päällä mattotilanteessa? Toinen jakso Kaasisen ja Ibrahim Nasserin välillä tässä kamppailussa. Ja nyt Kaasisen pitäisi puolustaa 25 sekuntia vielä. Vastustaja lähtee hakemaan vyörytystä. Sitä samaa asetta, jolla suomalainen ratkaisi ensimmäisen jakson itselleen. Toistaiseksi kuitenkin Ilpo Seppälän suojatti pysyy tiukasti tuolla matossa. Virtanen huutaa jäljellä olevia sekunteja. Nuori lupaus, helsinkiläispainia. Pohjanmaalaisten yleensä hallitsemassa painimuodossa näyttää kestävän matossa loppuun saakka. Ei lähde viimeisilläkään sekunneilla, ei vaikka vastustaja kuinka vääntää. Ibrahim Nasser Abdelbaki on kokenut tappion, Sasu Kaasinen voiton. Hienoa työskentelyä nuorelta suomalaiselta painilupaukselta. Kyllä Sasun puolustus oli nyt todella hyvä ja tasapainoinen koko ajan. Pienellä häirinnällä ei antanut minkäänlaista startin paikkaa egyptiläiselle. Ja loppujen lopuksi tuo voitto tuli selkeällä erolla. Jälleen Painiliiton puheenjohtaja Jukka Rauhala ja toiminnanjohtaja Pertti Vehviläinen siellä antamassa palkintomitaleita. Ja suomalaispainijat edelleen säilyttävät voittotilinsä puhtaan. Siinä tuo kyllä siellä rajuja momentteja tulee tuonne kylkiin ja kroppaan, kun kaveri tiukan puristuksen kautta hakee sidontaa. Ja toi olikin ihan viimeiset sekunnit siinä ja hieman epätoivoa jo egyptiläisen katseessa. Yllätyy vähän sitten, se on ihan mikään kylämies on.